Tervetuloa Perhokalassa Vantaajoella -sarjan extra-jakson pariin. Tässäkin extra-jaksossa ollaan nyt Vantaajoen pääuomasta poiketen kalastamassa Vantaajoen merkittävintä sivuuomaa, elikkäs Keravanjokea. Ja tarkemmin ottaen Keravanjoen latvoja tällä kertaa suuntana Kellokoski-Kaukas alue. Nyt eletään toukokuun puoliväliä. Paikasta sen verran, että koostuu useammasta koskipaikasta. Ja tämä alue on aiemmin ollut yhteislupa-alue ihan Kellokosken ja Kaukaksen alueella, mutta että nyttemmin tällä hetkellä nämä alueet on eriytetty kahteen eri osakaskuntaan, että on se Kellokosken erityiskalastusalue ja sitten on Ridasjärven osakaskunta. Se raja kulkee Hyvinkään ja Tuusulan välissä. Kellokosken alueelle tarvitaan oma erityiskalastuslupa. Sinne Kaukaksen alueelle, jossa niinku suurin osa näistä koskialueista sijaitsee, niin se taas on siitä erikoisempi, että siellä saa nykyään kalastaa ihan pelkästään kalastonhoitomaksulla. Eli perusviehekalastuslupa. Ei tarvitse mitään erityislupaa tällä hetkellä. Se mitä se tarkoittaa, niin sinne on aiemmin istutettu kalaa, niin todennäköisesti kirjolohi-istutuksia ei enää sillä alueelle tehdä, tai en ainakaan usko, että osakaskunta mitään hyväntekeväisyyttä sitä osin harjoittaa. Kalasto siellä koostunee pitkälti luonnon kaloista, en tiedä onko sitten jotain taimenpoikaistutuksia, mutta että muutoin siellä pitäisi olla jonkinnäköinen, ehkä todennäköisesti aika pienehkö paikallinen kanta taimenista. Vanhoja istutuskaloja mahdollisesti löytyy kirjolohesta, harjuksesta ja puronieriä, joita on jopa istutettu joskus 2000-luvun alkupuolella. Nyt ainakin viimeisimmät istutusmerkinnät oli. Mutta että sitten taas tää Kellokosken alue, niin sinne istutetaan kyllä kirjolohia, ja tässä on itse asiassa kalastuskauden avaus on ollut ihan päivä sitten. Ja veikkaan, että istutuksia on tehty nyt tässä viime aikoina sinne. Varmaan päivää paria ennen avajaispäivää, eli siellä voisi olla. Tosin tänään mä keskityn alueelle Siltakoski ja Santakoski. Mä skippaan ihan ensimmäinen pieni koski, kun Keravanjoki alkaa siitä Ridasjärvestä ja laskee Vantaajokeen, niin ensimmäinen koski on semmonen kuin Karankoski. Mutta mä oon täällä kerran aiemmin käynyt näillä alueilla, ja se on niin pieni, kapea, kivikkoinen, että siinä ei oikein mitään kalastettavaa ole. Lisäksi, että siellä toisella puolen rantaa on heti yksityisten maata, ja se on ehkä vähän kiusallinen paikka kalastaa siinä mielessä, ainakin henkilökohtaisesti. Mutta että aloitan yleensä mä tykkään aloittaa ylhäältä alaspäin näitä kohteita, mutta nyt poikkeuksellisesti mä aloitan nyt tuolta ihan alimmasta, mikä jää tonne Kellokosken lupa-alueelle, eli Santakoskesta. Ja johtuen siitä, että se jäi mulla viimeksi aika pintapuoleiseksi raapasuksi, ja toisaalta se on ehkäpä kaunein paikka näistä koskista, ja mulla on semmonen fiilis, että mä haluan kokea sen tälleen aikaisin aamusta. Mutta sieltä aloitetaan, ja sen jälkeen siirrytään sitten Siltakoskelle ja niin kun tullaan ylhäältä alaspäin. Siinäpä varmaan tärkeimmät. Palataan aiheeseen kosken varrella. No niin, nyt saavuttiin tänne Santakosken parkkipaikalle. Tää tosiaan sijaitsee tämmösen metsästysmajan portin edessä, ja kulku tonne Santakoskelle menee tosta metsästysmajan kautta. Otetaan sitten gearit kuntoon. Mulle tuntemattomasta syystä toi yhteislupa-alueen politiikka on päättynyt. Nykyään ovat sitten eriytyneet, ja en tiedä mistä syystä, mutta aiemmin istutettiin kalaa tuolle koko alueelle.
mutta nyt varmaan on muuttunut, että eivät varmastikaan istuta enää kuin tuolla Kellokosken alueella. Mutta tuntuu, että ne ei istuta tälle Santakoskelle, koska tämä alue logistisesti olisi varmaan aika monen nightmare. Tämä on varmaan aika pitkälti luonnonkaloista koostuva tai sitten kaloista, jotka on osannut sitten uida tänne, mutta nehän on vaan mielenkiintoisempia. Toi sain lahjaksi tämmöisen waistbagin, minkä mä ajattelin ottaa nyt käyttöön tämmöisinä vähän kevyemmillä reissuilla, että en tarvitse sitä kuin koko liiviä. Niin katsotaan miten tää aikaa kertaa käytössä, katsotaan miten tää pelittää. Ja ainakin mun täytyy säätää vavoista. Mulla on toi mun 4-luokkainen, mitä mä ajattelin heittää tässä vähän pinturia kokeilla, vaikka ei tää vuoden aika varsinkaan tällä aamulla niin kuin normaalisti ei mitään kauheita kuoriutumisia ole, mutta kokeillaan vähän, jos sieltä jotain nousisi jollain paaksiaisjäljitelmällä tai jotain. Ja sitten on kevyempi 6-luokkainen, mihin mä oon viimein saanut aikaiseksi tehdä oman setin, missä on sitten kelluva 6-luokan siim. Näillä mennään. Pikkusen jaksaa hämmästyttää aina, kuin erämaiset fiilikset voi näinkin lähellä tavallaan olla. Mulla on vähän epäselvää, että kuinka laaja alue tai kuinka pitkä tää Santakoski on. Silloin viimeksi käytyä, niin mä näin vaan tän, mikä tässä nyt tulee, tai kun tästä laskeudutaan tämmönen aika jyrkkäkin mäki tonne alas jokivarteen, niin siinä on heti koski, jonka kuohu kuuluukin tuolta. Mutta mä en tiedä, että jatkuuko se siitä sitten paljonkin tonne niin kuin alavirtaa vai ylävirtaa, ja sitähän mä nyt lähden sitten selvittelemään. Tästä nyt olisi kuumottava silta. Tämmöisessä kanjonissa tää kulkee. Nyt vaan katsotaan, että kuinka paljon lähdetään tuolta ylävirrasta ja katsotaan, että kuinka paljon se siellä jatkuu. Alavirta ainakin on noin hito ryteikköinen, että saa nähdä, että kuinka paljon sinne viittii talsia. Joku tässäkin on käynyt. Onko sitten eläimen jälkiä vai ihmisen? Ainakin eläimen. Ok, mä tulin tuolta mutkan takaa ja kyllä tää vielä täällä jatkuu. Nyt tuohon tuli dilemma. Tässä on kaatunut puu, mitä mä en pääse ylittämään. Aloitetaan tästä kalastus ja sitten katsotaan, jos mä pääsen tosta kahlaamaan esimerkiksi ohi, että pääsis katsoa vielä, jatkuuko tää ton mutkan takana vai että onko tää tässä. Mulla on tosiaan nyt vaan saappaat mukana, niin katsotaan nyt. Voi olla, että aloitetaan tästä ja siirrytään alaspäin. Olen sen verran hamsteri, että todennäköisesti joudun hommaamaan vähän isomman waistbagin kuin tämä. Ei ihan riitä kaikkeen. Taisi niinku tosi kevyeseen touhuun. Tosiaan ajattelin heittää vähän pinturia alkuun, laitoin tämmösen vaaksiaisjäljitelmän. Ja sit mä heitän tuolla toisellani nymfiin. Tuossa ainakin jotain mulahduksia, tossa imussa mulahti joku ja tuolta on kuulunut jotain vähän mulahduksen tapaisia ääniä, jotka poikkeaa tästä normaalista joki-äänestä. Niin katsotaan, että onko täällä jotain kotona. Siitä lähtee eka heitto. Katsotaan muuten yksi, mitä mun piti tarkistaa, oli toi veden lämpö. Mitä? Tää mukaan 16 asteista. No kyllä se voi itse asiassa pitää ihan paikkansa. Onpas lämmintä. Nyt mä oon yllättynyt. Oletin, että se olisi viileämpää. Tässä on ollut semmonen pieni hellejakso näinkin aikaisin vuodesta.
Se on nyt ilmeisesti lämmittänyt tätä vettä, mutta se ei välttämättä ole pelkästään huono asia, että se on lämmintä. Kokeilin vähän tätä pinturia, mitä ei noussut. Joku salakka kävi sitä ehkä kokeilee tai joku vastaava pikkukala. Pistetään nyt nymfiä kiinni ja kokeillaan sillä. Niinpäs sittenkin tänne puolelle. Pakko oli tulla kattoo. Kokeillaan pari heittoa tässä. Mut tästä näyttäisi nyt jatkuvan sitä aika tasaisena virtana. Että tää on varmaan näitä ylimpiä nää virtapaikkoja, mitä tässä on. No siinähän se vaaksiainen lentää, että kyllä mä ihan oikeilla perhoilla kalastan siinä mielessä. Haastavia, mutta mielenkiintoisia paikkoja. Vaihdetaan nymfiä. Oh, mullahan on siellä joku kalakin. En edes huomannut selästä, mistä se onkin. Siinä olisi. Onko se sit salakka? Ei jääty kalatta tälläkään kertaa. Hassun kuuloinen lintu. Joo, mennään eteenpäin. Salakoita on.
Ehkä nopeutan vähän ja kalastan täällä nymfillä nyt lähinnä. Jos nyt tulee joku tosi herkullinen pinturispotti tai joku pintakäynti näkyy, niin sit voi kalastaa tuon pinturilla. Mut kyllä se noit salkoit näytti kiinnostavaa. Mahtavaahan se olisi löytää semmoinen paikallinen taimen. Todennäköisesti luonnonkudusta syntynyt tai sitten voi olla jopa istutuksia, mutta olisi kyllä hienoa. Tuolla taisi olla nyt joku ihan semi-ok pintokäynti tuolla puujuuressa tuolla edessäpäin. Siinä nyt varmaan ainakin tarjotaan Se on ihan hyvässä linjassa nyt. Ei. Ei maistu. Hyvän näköisiä tämmösiä pikkuvirtapaikkoja täällä. Joen mutkassa mutkittelee. Kyllähän täältä kuvittelisi jonkun korpitaimenen iskevän. Tämähän on sinällään eristyksissä tosta. Täällähän on, siis puhutaan paikallisesta kannasta sen takia, että Haarajoella on Keravanjoen viimeinen totaalinen nousueste meritaimenille ja lohille myös. Eli ne ei pääse tänne latvoille kutemaan, mutta se on lähdössä onneksi nyt lauluun. Ihan tässä käsittääkseni lähiaikoina, lähivuosina, jos ei tänä vuonna, niin ensi vuonna. Ja se kun lähtee, niin sitten ei ole enää mitään estettä, ainakaan totaalista estettä vaelluskaloille päästä tänne latvoille asti kutemaan, joten se onkin mielenkiintoista sitten katsoa, että nouseeko ne tänne asti ja mitä se tarkoittaa sitten tuolle taimenpopulaatiolle. Toivottavasti pelkästään hyvää. Kyllä mä luulisin, että ne nousee ihan tänne latvoille mielellään kutemaan ja sittenhän se pääsee kasvamaan se populaatio. Tää päästä tähän vähän pidemmälle virtaosuudelle. Tää ei kyllä muistaakseni mikään kauhean syvä paikka ole, että pitää keskittää noihin selkeisiin poteroihin.
Tää on kyllä mun mielestä ehdottomasti parasta aikaa. Tää tämmönen toukokuun puoliväli, toukokuun loppu. Luonto on parhaimmillaan ja kaikki on vielä alussa ja kalakin on ihan suht ottavalla päällä. Nyt tää veden lämpötila kyllä yllätti, että se oli jo 16, mutta toisaalta se oli ne hellejakso, että siinä mielessä ei ihme. Mä ajattelin, että tämmönen Latvan jokivesi pysyisi jotenkin viileämpänä, mutta ei toi nyt liikaa. Perhana. Ai perhana. Ei olisi pitänyt laittaa kyllä varmaan mitään haulia nyt tähän kohtaan. Tuntuu, että vähän koko ajan pohjassa. Veden kirkkaudesta, jos sanoo jotain, niin ei ole ihan kirkasta, mutta ei ole kyllä mitään mutavelliikään. Kyllä tässä niin kuin johonkin näkee. Toisaalta tää menee tosi tämmöisessä savimaassa tähän jokiin, että ei siinä mielessä mikään ihme, mutta ihan miellyttävää. Kalastettavaa kyllä. Erilaisena mä tän kyllä muistin. Jotenkin vielä syvempänä kanjonina ja muistelin, että tässä olisi ollut enemmän noita poteroita, mutta silloin mä kyllä tosi lyhyen aikaa vaan kerkesin tässä pari vuotta sitten, mitä täällä olin, niin tosi lyhyesti vaan kerkesin käymään. Pikkukalat vaan lentelee. Niitä täällä ainakin on. Matalaa ja vaikeasti kalastettavaa. Kokeillaan silti, jos mä pääsisin tähän pistoon. Tää on ihan kovapohjainen kuitenkin tää itse joenpohja. Reunat on vaan. Ei saakeli. Katsotaan meneekö kolmas nymfi. Jep. Nyt vähän kurittaa mun nymfeitä paikka. Sidotaan yksi taas kiinni, mutta laitetaan ilman kuulaa tällä kertaa. Täytyy vaan luottaa nyt siihen, että noin kalat hakee sen tosta suht pintakalvosta, että tää ei kauhean syvälle nyt mene. Mut mä en uskalla laittaa enää haulia, kun tässä on niin matalaa ja me menetään koko ajan noita nymfejä.
Tässä on hyvän näköinen puuli myös. Tuohon jää ilmeisesti vähän syvempi kohta tuohon. Mutta sieltä ei ainakaan vielä ketään nouse mua morjestelee. Vielä vaihtaa puolta, että pääsee heittää ton puulin, mikä jää tonne. Mutta heitetään sitä ennen tästä. Heitellään vielä tää puuli ennen kuin todennäköisesti sanotaan, että se on Santakoski nähty ja jatketaan eteenpäin. Varmaan ihan mahdollista jotain kalaa saada. Vois kuvitella, että jotkut aktiivisimmat kirjalohet, mitä tonne alemmas istutetaan, lähtee nousee tonne jokeen ylöspäin. Ja kyllä niitä varmaan tännekin eksyy aina silloin täällä. Se voi olla, että ne mahdolliset taimenpopulaatiot on itse asiassa tuolla ylempänä sen kaukasten padon yläpuolella. Vaikka siellä kalaportaat onkin, niin sinne ne istutustoimenpiteetkin on varmaan tehty. En tiedä. Näin olin lukevani jostain vanhoista raporteista. Lähdetään siirtyä eteenpäin. Eli seuraavana olisi Siltakoski, joka on siitä Ridasjärvestä tavallaan toinen koski. Et skipataan se Karankoski, se ei ole kauhean kalastuksellinen paikka, niin palataan siellä asiaan. Tässä olisi nyt sitten Siltakoski. Tosiaan nimensä mukaisesti tässä menee silta ja sitten se jatkuu pikkasen tonne vähän kiivaampana. Tää on ihan kivan näköinen paikka. Tässä kohtaa mulla oli jotain tapahtumia viimeksi ja sitten tossa ylhäällä kanssa karkuutin jonkun paremman kalan. Käydään kattelee vähän mitä täällä on. Aloitetaan täältä ylhäältä. Katsotaan muuten toi veden lämpötila täälläkin. Lämpimämpää täällä. Melkein 18 asteesta. Siinä he kehtas uida jo.
tää semmosen taimenen näköinen paikka. Tässä niin, että mä vaihan tähän leechin ja koitan myös sillä. Ja vaihan tän nymfin tohon 4. Jees, valkoista leechiä kehiin ja katsotaan, onko täällä ärhäkkäitä kaloja. Tää potentiaalisesti etsii aina semmoset ärhäkämmät tosiaan. Tänne tosiaan istutettiin aiemmin tänne ylemmäskin kirreä. Mutta nyttemmin varmasti lopetettu, kun ei täällä enää maksa mitään ekstraa täällä käydä kalassa. Mutta onhan se mahdollista, että täällä niitä vanhoja yksilöitä vielä on. No niin, tässä oli viimeksi jotain vähän isompaa kalaa. Muistin tämänkin kohan vähän jotenkin isompana. Tää on aika hankala kalastaa tämäkin. Nyt sieltäkään. Katsotaan tästä enemmän virran puolelta. Tää alkaa olla tämänkin paikan viimeisiä kalastettavia kohtia, että tää menee tosi tommoseksi kivikkoiseksi poteroiksi. Tossa itse koskikohdalla, niin vähän hankalampi siitä kalastaa.
tullut tästäkään kohtaa mitään, että siirrytään tuohon alemmas katsoa, että onko siinä mitään kalastettavan näköistä. Muussa tapauksessa sitten lähdetään enemmän alaspäin noille seuraaville koskille. Tässä on itse asiassa, tässä ei ole pitkäkään matka. Tuossa alkaa semmonen muistaakseni 3 kosken rypäs. Tän voisi periaatteessa kävellä, mutta mä siirrän auton silti siihen puoleen väliin ja menen siitä sitten. Ehkä nämä poterot voi pompottaa tuolla liitsillä, mutta ei tässä kyllä muuten ole kauheasti. Mä en nyt lähde kikkailemaan tuolle toiselle puolelle näillä saappailla, ja eikä se nyt muutenkaan juurikaan sen kummosemmalta näytä toi toinen uoma. Katsotaan nyt vielä, onko tässä mitään. Ei täällä nyt kauheasti mitään ole kyllä. Tämmösiä nää kyllä hyvin pitkälti on, että pieniä poteroita. Ei mitään hirveä kummallista. Tämmösen poterokalastajan unelmahan tää varmaan on. Tosin ei täällä ei ole mikään saalisvarmin paikka kylläkään. Et jos haluaa sitä kirreä varmemmin, niin sitten pitää mennä sinne alemmas sinne Kellokosken suuntaan. Siellä on semmonen joki, Notko. On ilmeisesti yksi melko hyvä paikka. Ja siinä on semmonen silta kanssa ja pieni virta käy siinä. Ja sitten tietysti se Kellokosken patoallas on semmonen. Vähän turhalla vaikea nyt tää. Hypätään vielä tohon toiseen uomaan, jos siinä oli. Mä katoin, että siinä olisi ehkä ollut yksi tämmönen kalastettava potero. Ja sit lähdetään alaspäin. Tässä on taas pari tämmöstä pikkupuulia. Heitetään nää nyt pois vielä. Jos siellä takana olisi sitten joku kala. Jep. Siirrytään alaspäin. Ja palataan siellä sitten. Tässä on tämmönen uimapaikka ja tässä on sen parkkialue ja tähän voi jättää autoja. Vedin nopeat eväät tossa ja lähdetään kohti koskee. Pääsen tosta sillan yli toiselle puolelle ja menen sinne ylös ja tuu sieltä sit alaspäin. Joo, tässä olisi tää ylin. Olikohan tää Myllykoski nimeltään. Nyt täytyy sanoa, että tää on jotenkin myös tältä puolelta sen verran rakennetun näköistä. Täällä on kaikki siltoja ja muuta. Et mä en ole ihan varma, onko tää yksityisalue, että me taidaan jättää tän kalastamatta. Tää on kyllä hyvän näköinen paikka, mutta siirrytään tohon alemmas. Harmi. Hyvän näköinen paikka. Tulin nyt tähän alemmas.
Katsotaan, tuossa on yksi paikallinen uimassa, jos se vielä on siinä, kun mä pääsen sen luokse, niin mä kysäsen siltä, että tietääkö se, onko toi joku yleinen kahvila tai joku vastaava, vai onko toi ihan jonkun koti. Siinä oli auto nimittäin pihassa ainakin. En mene sinne häärää tietenkään, jos siinä jonkun hima on. Että jotain jöttiä täällä lentelee siihen malliin, että kyllä täällä jotain kuoriutumistakin on. Ja edessä joku kala pinnassa. Oliko se sitten vaan joku perus salakarretku vai mikä se on? Ottaisiko se nymfi? Tässä saada tohon just about noin. Ei oo kiinnostunut. Ja ne taimenet yleensä aika hanakasti näihin nymfeihin nappaa. Oho, no siinä kävi joku perässä. Vähän liian äkäisesti otin pois. Kelas uusiksi. Juuri kun sanoin. En tiedä, että oliko se taimen vai mikä, mutta ota. No nyt otti joku. Mikähän se on? Onko ahven? Hei, oisko se taimen? Taitaa olla taimen. Katohan, löytyyhän se sieltä. Nätti kuin mikä. Nätti kuin mikä. Tätä me tultiin etsiä. Todetaan, että täällähän näitä on. Rasvaivällinen kala. Kaunis mikä. Jes. Siitä tiedetään. Näitä on. Paikallinen taimen kanta. On mahtava tietää, että niitä on täällä. Se ei ole vaan mikään myytti. Se on sitten kysymys erikseen, oliko se poikasistutuksista vai mäti-istutuksista vai luonnonkudusta peräisin oleva, mutta rasvaivällinen kala se oli. Mahtava homma. Kokeilas vielä liitsillä tästä samasta kohdasta, että onko siinä vihainen ystävä. Ihan niin kuin joku olisi käynyt tukistaa, mutta saattoi olla kyllä kivessä. Oi, no siinä on ainakin taimen. Useampi tässä nyt ilmeisesti on. Se on siinä. Tää on vähän isompi ehkä. Ja onkin. Nätti. Nätti kala. Ei. No se pääsi irti. Hyvä niin. No niin.
akku meni ja sitten meni myös SD-kortti kivasti yhdessä tossa sen toisen taimenen kohdalla, mutta tosiaan 2 taimenta tuolta tuli tosta koskipätkästä ja mitään muuta ei, et siinä oli sen verran kivikkoista ja pientä poterea toi kohta, ettei ei mitään ihmeempää. Mennään nyt alemmas tonne seuraavaan koskikohtaan ja katsotaan mitä sieltä löytyy. No niin, tässä olisi tää seuraava koskipätkä. Nimeen muista tulee tähän korjattuna. Katsotaan, löytyykö täältä vielä taimenia. Huikea juttu, että niitä tosiaan on täällä säilynyt se paikallinen kanta. Mä otan nyt ehkä vähän lyhyempiä ottoja. Säästelen tuota viimeistä akkua ja SD-korttiin. Yllättävän nopeasti nämä akut menee kyllä, kun kuvaa vähän korkeampaa resoluutioa, ettei ne kyllä paljon kestä. Hankalia paikkoja. Tän kosken loppuliuku. Hyvän näköinen paikka. Mä tein muuten nopean gooklauksen tosta Myllykoskesta. Siinä on ilmeisesti joku, oliko se joku Koskenkylän kartano, mikähän piru se oli. Ja se on siis joku kulttuurikeskus. Eli kyllä se ilmeisesti ihan julkinen paikka on. Kai. Et se oli ainakin ihan hyvännäköisiä poteroita siinä oli. Et melkein niinku... Oho, sieltä tuli joku. Ahven. Hyvännäköisiä paikkoja ainakin olisi ollut. Mutta jää nyt sitten. Se oli semmonen pätkä. Seuraavaksi muistaakseni Rieskakoski, joten siirrytään alemmas. Täytyy siirtyä autolla sinne. No niin, tässä meillä olisi Rieskakoski sillalta katsottuna. Mennään kattoo kuinka vaikea kalastettava tää on. Tässä on kivan näköinen kohta. Vähän soraakin ja sitten vähän syvempää monttua. Katsotaan, onko siellä ketään asumassa.
ihan paras aika vuodesta on tämä kyllä nyt. Ai, kyllä lepää siellä. Vanhan myllyn rauniot. Aika pirun haastava paikka heittää tää. Mutta joo, ei oo mikään helppo paikka tääkään. Katsotaan löytyykö täältä vielä joku sopukka heitettäväksi. Joo, tässähän tämä Rieskakoskikin oli. Se on niin upottavaa, en mä halua tuohon mennä. Katsotaan sitten olisi seuraavana Lehmäkoski, se on muistaakseni kans tosi lyhyt ja samantyyppinen vaikeaheittoinen paikka. Katsotaan onko se tuossa kuin lähellä, että pitääkö me mennä autolla vai voiko mä kävellä sinne. Ollaan edessäpäin siitä nyt Lehmäkoski. Tuossa on semmonen, onko se kunnantalo ja urheilukenttä, niin sen varteen sai auton. Ja tää muistaakseni on kyllä hyvin hankala kalastettava myös, mutta mennään kattoo millainen se tänään on. Lähdetään koittaa liitsillä.
Tää on niin vaikea paikka, että pitää tivaa parempaa. Se on muutama kohta, mitä pystyy vähän heittämään. Vaan eipä tästäkään nyt näytä. Ainakaan kovin aktiivisia kaloja ole. Vielä Lehmäkosken loppuliuku. Heitellään ainakin tosta. Tää nyt näistä ehkä jopa vaikein kalastettava. Tai et vähiten kalastettavaa. Jos ei nyt Karankoskeen lasketa. Hyvin saman profiilisia nää. Ihan nättejä paikkoja, ei siinä mitään. Ei kalastuksellisesti vaan kovin kummosia. No joo, se oli siinä. Se koski. Mennään tonne alemmas. Oliko se nyt Seppälänkoski se viimeinen? Se pitäisi olla kans ihan kiva paikka. Mulla jäi sekin vähän silloin kun mä viimeksi olin niin vähän huonosti käytyy läpi, niin käydä kattoo. Se olisi viimeisen kosken aika, nimeltä Seppälänkoski. Tie kulkee tämmöisen puhdistamon aidan viertä täältä ylempää pitää kulkea. Matkaa joku 200 metriä, mutta pitäisi tulla sieltä. Kohina käy edessä, mutta pysähdytään nopeasti tämmöiseen pikku nivamestaan. Heitetään pari heittoa tässä. Täällä on varsinainen koski sitten.
Tää taas menee sitten vähän tämmöisessä kuusimetsässä tämä koski, että ihan mukavaa vaihtelua. Varjossampi paikka. Tässä olisi sitten Seppälänkosken loppuviuku. Tulee tämmöiseen suvantoon. Tuolla itse asiassa jatkuu kyllä joku pieni niva, että ehkä katsotaan sekin vielä. Perhoja on mennyt aika paljon. 4 vai 5 nymfiä ja 1 liitsi. No eipä siinä. Niitähän saa tehtyä sitten lisää. Mikäs pikkunen sieltä tulee? Salakoita. Kai. Kävi vähän heinosti sen, mutta eiköhän siellä joku syö. Se oli siinä sitten Kellokoski-Kaukasalue tänään kosket täällä ja yhteenvetona pieniä, kapeita, kivikkoisia, hankala heittää. Siinä muutama adjektiivi, mutta aika kivoja kuitenkin silleen. Tämmösiä pienimuotoisia mestoja. Tosiaan Kellokosken alueelle tarvii erikoisluvan ja muuten täällä saa sitten kalastaa niinku ihan kalastonhoitomaksua ainakin tällä hetkellä kun tätä kuvataan. Löytyi taimenkanta, jonkinlainen. 2 taimenta saatiin. Se on hieno juttu, että niitä on. Ja varmasti vahvistuu sitten, kun saadaan se Haarajoen pato sieltä pois. Ja ne taimenet pääsee kutemaan tänne ylös asti. Se on mielenkiintoista nähdä, mitä vaikutuksia sillä sitten on tähän alueeseen. Toisaalta kalastukseen. Jos tykkäsit videosta, niin anna peukkuu, ja jos jotain kommentoitavaa, laita kommenttia. Jos oot uusi kanavalla, harkitset tilausta. Ei muuta. Ensi video.